Silmukoiden luominen aloitetaan tekemällä ensin aloitussilmukka. Otetaan lankaa riittävän pitkä häntä, projektista riippuen yleensä noin 3 kertaa silmukoiden määrä. Ja aloitussilmukka tehdään tekemällä ensin lankaan lenkki ja pujottamalla lanka lenkistä läpi ja kiristämällä laitetaan puikolle ja kiristetään silmukka valmiiksi. Ja tässä kohtaa on hyvä huomata, että langan pää, luontilangan pää on kohti itseä ja kerältä tuleva lanka on poispäin itsestä. Pujotetaan peukalo ja etusormi lankojen välistä ja otetaan lopuilla sormilla langat kiinni kämmeneen. Ja niitä pidetään siellä lukittuna. Ja sitten aloitetaan itse silmukoiden luominen. Mennään puikolla peukalolle menevän langan alta. Ja etusormalle menevän langan päältä. Ja tuodaan lanka takaisin samaa reittiä lenkistä läpi puikolle ja kiristetään. Ja näin on luotu silmukka. Ja toistetaan. Mennään peukalolle menevän langan alta, etusormelle menevän langan päältä, koukataan takaisin ja kiristetään silmukka. Ja silmukoita ei saa kiristää liikaa, jotta ne kulkevat puikolla, mutta eivät saa myöskään olla liian löysiä. Ja samaa toistetaan. Peukalolle menevän langan alta, etusormelle menevän langan päältä, koukataan puikolle ja kiristetään. Ja näin jatketaan, kunnes kaikki silmukat on luotu.